5, 4, 3, 2, 1. Mene. 101. Vasen eri lyhyt. 101. Oikee lyhyt 5. Oikee M aukee, älä. 9. Vasen täys 170. Vasen eri 6. Eli vasen eri 6. Oikee eri lyhyt sumppu. 200. Vasen K lopussa yli. Ja oikee M älä. Tää oli nopee. Ei se ollut. Oli joo. Ei kun, ei. Vasen K lopussa yli. Oikee M älä 6. Mitta vasen eri aukee. 141. Vasen täys 8. Oikee helppo älä sumppuun ja vasen nopee aukee. 101. Ja vasen nopee aukee. Oikee täys 8. Oikee helppo lyhyt 121. Vasen täys 5. Hyppy alas 5. Vasen eri pidä 7. Oikee K älä. Ja vasen M yli. Ja oikee K aukee. 7. Oikee lyhyt älä. Ja vasen nopee plus kamper. Eli, ja vasen nopee plus kamper. 161. Vasen täys pidä. Ja oikee helppo lopussa sumppuun. 71. Oikee nopee yli. Ja pitkä vasen M. 6. Pitkä oikee helppo lopussa yli keskeltä. 8. Oikee lyhyt jatkuu. Pitkä oikee K kirraa. Ja pitkä vasen nopee 9. Eli jatkaa pitkä oikee K kirraa. Ja pitkä vasen nopee 9. Oikee täys yli 6. Oikee M älä. Ja vasen M sumppuun. 81. Vasen täys minus yli keventää 6. Oikee K aukee 8. Vasen nopee VC. 6. Oikee M älä. Ja vasen täys minus lopussa yli keskeltä. 4. Vasen M sumppuun. 91. Vasen M sumppuun 91. Oikee M aukee. 7. Vasen K pidä. Ja oikee eri 4. Vasen eri kirraa. Ja oikee helppo. Kirraa ja oikee helppo. 170. Pisteys vasen nopee tilaa. 140. Vasen täys 550. Pirun pitkä oikee eri aukee. 100. Eli pirun pitkä oikee eri aukee. 100. Vasen K plus kamper. Eli vasen K plus kamper ja oikee helppo. Lopussa yli pikkusumppu. 121. Vasen helppo 7. Oikee täys minus alussa yli. Huomio 6. Oikee lyhyt ja risteys vasen nopee. 7. Vasen helppo pidän 4. Oikee M aukee 5. Lyhky 7. Vasen täys, 201. Oikee M aukee, 130. Vasen täys, 140. Nyt oikee eri lopussa yli aukee, 161. Vasen helppo pidä, ja oikee helppo.
laita hyppää. 121. Huomio pitkä vasen helppo 5. Pitkä oikein nopea aukee. Ja vasen täys yli. 120. Oikein täys 9. Vasen eri aukee 6. Huomio. Vasen täys pidän 4. Pitkä oikein nopee. Ja loivalku vasen nopee. 100. Oikein helppo lyhyt 130. Oikein täys minus yli oikein laita 6. Vasen eri aukee hämää 5. Nyt oikein eri sumppuun. Ja vasen eri 6. Pitkä oikein helppo aukee. 180. Vasen täys 300. Just noin, hyvä. Vasen täys 300. Oikein täys miinus 100. Oikein täys lyhyt 160. Vasen täys 120. Vasen täys miinus lopussa yli keskeltä. 141. Vasen täys miinus pidä 8. Huomio oikein helppo sumppu älä ja vaan pitkä vasen nopea loiva alku. Ja oikein eri yli 7. Oikea maukee 4.